On se täällä. Oi herra, kiitos. No niin. Voitteko peli toi? Nyt ei oo päällä. Ei vai? Äsken oli päällä. Joo, sitten. Hyvä. On parempi. Mennä vaan. Joo, kyllä kuuluu. Let's lift our hands. Jostain kädet herra kuolee. Joo, vai on mitään pelkoa epäilystä. No, menen. Kiitos Jeesus. Herra, sä oot meidän kanssa, sä oot meidän keskellä tähän. Tapahtuko sun tahtos? Isä, tapahtuko sun tahtos? Tulkoon sun valkuutas. Halleluja. Me annetaan kunnia sinulle. Kiitos sinulle. Halleluja. Hyvä henkilö. Vihollisten halujen voittamisesta. Tämä oli kirjallista voin. Tämä on tässä. Ennen keskeltä kirjaa, mutta olen täällä. Edellisen luvun pääsimme sanomalla, että uskova, joka on syvästi rakastanut Herransa, ei edes halua asioita, jotka saattaisivat häntä loukata. Jos väärät halut kuitenkin heräävät, niistä voi saada täydellisen voiton ainoastaan Jumalan rakkauden kautta. Kuinka väärät halut heräävät? Ne heräävät, kun vihollinen lähettää elämäänsä kiusauksia. Kiusaukset saapuvat eri aistien välityksellä. Kuollut ihminen ei halua enää mitään väärää, koska hänen aistinsa eivät enää toimi kiusausten välittäjänä. Miten lihalliset halut voidaan käytännössä voittaa? Jos yrität voittaa ne omin voimin, sinä itse asiassa keskityt niihin ja kiusaus vain voimistuu. On vain yksi tapa kukistaa lihalliset halut. Hiljennä sisimpäsi ja ajatuksesi, käännä huomiosi Kristukseen, avaudu hänen läsnäololleen ja uppoudu häneen. Näin tekemällä huomiosi kääntyy pois siitä, mitä aistikanava viesti. Aistikanaviesi kautta muuten välittyisi. Jos koko huomisi on Kristuksessa, aistisi eivät niin helposti kykene vastaanottamaan ulkopuolelta tulevia ärsykkeitä. Amen. Mitä lähemmäksi pääst Jumalaa, sitä helpommin kykenet sulkemaan aistikanavasi kiusauksilta. Kenenkään ei tulisi keskittyä väärien hallien ristiinnaulitsemiseen. Tehtävänä se on seurata Kristuksen vetovoimaa ja löytää hänen läsnäolonsa. Kun teet niin, sinun ei tarvitse erityisemmin ajatella vihallisten halliesi ristiinnaulitsemista, sillä Jumala itse vaikuttaa elämäsi muuttumisessa. Muuttumista kurinalaisemmaksi. Jos uskollisesti elät itsesi Jumalan varaan jättäneenä, hän itse kuolettaa sinun lihasi, kunnes hän on saanut työnsä päätökseen. Tästä syystä sinun tulee vain suunnata huomiosi Kristukseen, niin kaikki vaikuttaa pyhityksesi parhaaksi. Kaksi ihmisen viidestä aistista on erityisen alttiita kiusauksille, nimittäin kuulo- ja näköaisti. Jumala kuitenkin auttaa voimallisesti näiden aistien pyhittämisessä. Meidän tulee vain seurata hänen henkensä johdatusta. Jos teet niin, kuin tässä luvussa on neuvottu, saat kaksinkertaisen siunauksen. Pääset ensinnäkin lähemmäksi Jumalaa, kun käännät huomiosi pois ulkonaisesta, saat häneltä salattua voimaa, joka tukee ja suojelee sinua. Saat myös tulla osalliseksi hänen luonnostaan. Toisekseen, kun pääset lähemmäksi Jumalaa, välimatkasi syntiin kasvaa. Amen. Amen. Jumalan vetovoimasta.
kun olet oppinut suuntaamaan huomiosi kohti Jumalaa ja olet ikään kuin kokonaan häntä kohti kääntynyt, sinun on helppo jatkaa kulkuasi eteenpäin samalla tavoin hänen suuntautuneena. Mitä kauemmin jatkat huomiosi kääntämistä häneen, sitä lähemmäksi häntä pääset. Mitä lähemmäksi tulet Jumalaa, sitä kauemmaksi myöskin pääset oman minäsi vihasi toiminnoista, oma minä vastustaa Jumalaa. Kuitenkin tulee hetki, jolloin henkesi on lopulta muodostanut vakiintuneen tavan olla suuntautunut kohti Jumalaa. Siitä hetkessä lähtien koet luonnolliseksi elää sillä tavoin. Oppiessasi tuntemaan Jumalaa tulet havaitsemaan periaatteen ja lainalaisuuden, jota voisi kutsua Jumalan vetovoimalaiksi. Kun olet avoimena hänen edessään, huomaat, että Jumala itse vetää sinua yhä lähemmäksi itseään. Päästessäsi häntä lähemmäksi, saat myös huomata, että hän puhdistaa sinua kaikesta, mikä ei ole hänestä. Ottakaamme tähän esimerkki luonnosta. Ajattele merta. Meriveden haihtuessa höyry alkaa kohota kohti aurinkoa. Kun se jättää maan, se on täynnä epäpuhtauksia. Kuitenkin se puhdistuu nousessaan ylöspäin. Höyry itse ei tee mitään. Se pysyy passiivisena. Puhdistuminen tapahtuu samalla, kun sitä vedetään kohti taivasta. Ihmissielun ja vesihöyryn välillä on yksi ero. Päinvastoin kuin höyry, sielu seuraa ylhäältä päin tulevaa vetovoimaa vapaaehtoisesti. Kuitenkin samalla tavoin kuin höyry, joka kohoaa sen yläpuolelta tulevan vaikutuksen ansiosta, sinäkin pääst eteenpäin Jumalan vetovoiman ansiosta. Et saa siis luulla, että pääst eteenpäin omien kiikkeiden ponnistelujesi avulla. Ainoa asia, mikä voit tehdä itse asiassa, ainoa asia, mitä sinun tulisi yrittääkään tehdä, on pitää huoli siitä, että hiljennät ajatuksesi ja suuntaa tuomiosi Jumalaan. Sen jälkeen ainoa tehtäväsi on pysyä hänelle avoimena ja pysyä hänessä jatkuvasti. Alussa tämä kaikki saattoi tuntua sinusta hieman vaikealta, mutta olen varma siitä, että tällaista hengen kääntämistä kohti Jumalaa tulee hyvin helppoa. Saat huomata, että eteneminen ei ole pakonomaista, vaan luontevaa. Tämä johtuu Jumalan vetovoimasta, jota voisi verrata magneetin vetovoimaan. Hän vetää sinua aina itseään kohti. Hänen vetovoimansa on jopa niin voimakasta, että sen vaikutusta on vaikea estää. Tämän lisäksi myös ihmisellä on voimakas kaipaus Jumalan puoleen. Ja mitä enemmän muut Kristuksen kaltaiseksi, sitä enemmän janoat Jumalaa. Otetaan esimerkiksi luonnossa esiintyvä painovoima. Jos kädessäsi on kivi ja sinä päästät otteesi siitä irti, se putoaa heti maahan. Kun sisimpäsi alkaa kääntyä kohti Jumalaa, se tulee samankaltaisen vetovoiman alaisuuteen. Sekin alkaa vähitellen liikkua kohti Jumalaa. Sielu ei tarvitse muuta vetovoimaa vetämään sitä kuin rakkauden vetovoima. Ainoa, mikä saattaa hidastaa tämän vetovoiman vaikutusta, on esineen ja sinun magneetti Kristus. Ainoa, mikä saattaa hidastaa tämän vetovoiman vaikutusta, on jokin esineen sinun ja magneetti Kristuksen välissä oleva este. Heti kun jokin esine tulee magneettiseen vetovoimaan,
alaisuuteen, se syöksyykin magneettiin äärimmäisellä nopeudella, ellei sitä estetään. Mitä passiivisempana ja rauhallisempana pysyt hiljentyessäsi, sitä nopeammin pääset lähelle Jumalaa. Mitä vähemmän itse ponnistelet, sitä nopeammin saavut Herrasi luo. Tämä johtuu siitä, että kun omat yrityksesi vaikenevat, Jumalan hyvyydelle ja vetovoimalle jää enemmän sijaa. Kiinnitä siis, rakas lukijani, koko huomiosi siihen, miten opit hiljentämään ajatuksesi, suuntaamaan huomiosi Jumalaan sekä viipymään avoimena hänen vaikutukselleen. Älä anna vaikutuksien, joita olet enkä tähän mennessä kohdannut, masentaa itseäsi. Ennen pitkään Jumalan ihmeellinen myötävaikutus korvaa läpikäymäsi vaikeudet niin, että tämä tie muuttuu vaivattomaksi. Lisäksi lisäisin vielä erään kehoituksen. Sinun tulee uskollisesti, nöyrästi ja lempeästi kiinnittää sydämesi huomio takaisin Kristukseen aina, kun se on sieltä irtaantunut häiriötekijöiden tai käytännön puuhien vuoksi. Vetäydy Kristuksen eteen tyynesti, hellästi ja rakastavalla sydämellä. Kun lihalliset haut heräävät, käänny vain hiljaa hänen puoleensa, niin hän tyynnyttää ne hyvin helposti. Jos yrität vastustaa niitä muulla tavoin, ne eivät hiljene, vaan ärsyntyvät entisestään. Sitten tähän Jumalan nimiä. Jumalani, hyvä paimen. Jumalan karitsa. Jeesus Nasaretilainen. Opettaja, rappi. Minä olen minä. Siis Jeesus on. Jumalan oikea käsi. Daavidin poika. Tie ja se totuus ja se elämä. Mestari. Rabuni, Immanuel, Jumala kanssamme, juutalaisten kuningas, Jumalan pyhä, korkeimman poika, Jaakobin huoneen kuningas, Herra voideltu, Jeesus, Topinen valkeus, Israelin huoneen kuningas, profeetta, Jumalan elämäleipä, maailman valkeus, lammasten ovi, totinen viilipuu, elämän ruhtinas, kulmakiveksi tullut kivi, päämies, kirkkauden Herra, pääsiäislammas, meidän pääsiäislammas. Karitsa, seurakunnan pää, näkymättömän Jumalan kuva, esikuva, esikoinen, välimies ihmisen ja Jumalan välillä, ylimmäinen pappi, elävä kivi, puolustajamme, kuolesta nousten esikoinen, kuningasten kuningas, uskollinen todistaja, totinen Jumala, iankaikkinen elämä, alfa ja omega, A ja O, alku ja loppu, Juudan jalopeura, herrojen herra,
uuden Jerusalemin lamppu, kirkas kuin tähti, Daavidin juurivesa, ihmeinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iankaikkinen Isä, Raaman ruhtinas, Jumala vaihtuu. Kaikki kunnioitus ja palvonta, Jeesus sinulle verellesi. Ylistän ja palvon sinua, Jeesus. Kunnia sinulle. Sanotaan yhdessä, että Jeesus. Jeesus. Annan itseni sinulle. Annan itseni sinulle. Kokonaan. Kokonaan. Olen sinun. Olen sinun. Elän Herran pelossa. Elän Herran pelossa. Paha vihaamisessa. Paha vihaamisessa. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Amen. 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 Kristian on vaan. Tämä on hyvä.